Tero, terpukka, mitä sä teet? Minäkö mitään? Meinaatko ruveta kuule Eurovis-laulajaksi vai? No en todellakaan aio ruveta. Kuulkaa, mutta on meillä paljon miehekkäämpiäkin hahmoja. Niin kuin esimerkiksi ne rakennusmiehet, ne on niin ihania, se Rane ja Arska. Ne on kyllä joo. Tervepä terve. Mä oon rakentaja ja ranetta ja Raunuhamon oikein, mutta aina mua Raneksi kutsuttu. Ja tässä on sitten Aarno eli Arska, tihvien mies. Mitä sulla kuuluu? Hyvin, mutta mä en näe mitään täällä. Aha. Joo. Mut mä oon 8 vuotta ollut työtön, niin mä autan aina tota. Joo, no mut nyt pitää ottaa kuule vähän sitä arvokkaampaa, ihan presidenttitason hahmoa. Tarja ja Mara vai? Just. Yes. Kansalaiset. Republikans ex-president betalar. Se meet börjare unohtu sulta sitten. Kuule, mä sulle kohta näytä housuissa, se on sellainen meet börjare, että... Tätä minäpä lähenkin tästä. No niin, lähtihän se kävi. Enkä mä kerran aika mitään betalar. Se meni väärin. Poikki! Näin, kansalaiset. Tässä oli siis otteita. Ne huuliveikot. Showsta. Elikkäs Laitila. Laaksonen. Mutta ei tässä vielä suinkaan kaikki. Syysterveiset, syysterveiset, syysterveiset.